Tänään tutustutaan Longines täysin uudistettuun Hydro Conquest-mallistoon. Hydro Conquest on sveitsiläisen Longines sporttinen ja tyylikäs sukeltajankello, joka on nyt viety uudelle tasolle. Mallisto on saatavilla kahdessa koossa, 39 tai 42 mm, sekä useissa väri- ja rannekevaihtoehdoissa. 3-linkkinen teräsranneke tai Milanese Mesh. Molemmissa kätevä mikrosäätö soljessa takaa täydellisen istuvuuden. Näistä väreistä on kyllä vaikea valita suosikkia. Ehkä tämä Frosted Blue-kellotaulu tuo omasta mielestä mallistoa eniten jotain raikasta ja omaperäistä. Mutta kyllä tää lakattu vihreäkin on vaan upea. Kellon sydämenä toimii tietysti mekaaninen L888.5 automaattikoneisto, jossa pi-spiraali parantaa tarkkuutta ja magneettikestävyyttä ja 72 tunnin käyntivara tuo arkeen huolettomuutta. Tuu tutustumaan Hydro Conquest-mallistoon Vaasan myymälässämme tai verkkokaupassa hovisapat.fi.